Ota yks peikkö. Mikä on se sun? Pistä. Kova yks peikkö. Hittu. Mitä vittua, että... Mihin nyt mennään? Mutta vielä kaksi heikkoa. Mikä toi oli? Mikä toi oli, Raipe? Se oli kaksi alia. Pikku hieno peli väli. No flashes. Kunne? Ovi auki! Tuo jäi puoliksi ja... Kepittu tätä ovea vai? Ryöminen tuolla ylämäessä jossain. Näkeekö se? No. Nyt mä sanoisin, että tapas. Ota ulos. Siinä tulee! Nice! Okay. Mä täällä 1 vai 2. Tiedätkö mä oon täällä kukkaisen kuskin? On push. Sabre on se. Kiitos. En vaihtu. Vittu älä omittaa. Ei vittu, sillä on ku iso. Tää on meidän really fuck. Vittu, mä painan ensimmäistä sydäntä. Sinteris. Sydäntä napauttamalla voit ilmoittaa, että tykkäät henkilöstä, Linda. That's very proud. Kivellä. Sitten on toinen samalla kivellä. Kuulee. Osuttu kerran. Tässä on mun vieressä kolme. Mä tuun, jees. Sautit päin tulla saut. GG. Näetkö kun mä menin vähän valoin? Nice! GG! Nice!
Mä olin ihan varma, että sä häviät tuon, kun sä olit niin vitu valois. En mä edes ollut pahasti valois. Miltä no se näytti sulle? Miltä se koko vitu, koko vitun paska valkoon. Aha. You're dead now, you get... Wow. Naatti raiva. Autan nyt. Pidä oma auton! Raimo! Minä pitussa se. Voisko se olla meidän alapuolissa? On. Käydäänkö raita? Mä fläsään tohon. Portaisin alas, tuu perässä. Se ei nähny mitään! Se oli ihan lampa! Mitä vittu oli vaan pöristä? I'm a man on a mission. Se on parkkinoita. Ajakaa nyt mun päältä, saatana, kun jaksit. Mitä läpi? Odota, saatana! Mitä vittua mun kalinen on? Vai sen näinkin tehdä. Mikä sinulla oli hauska?